Voi vittu se on tossa. Tappaa se enemmän kuin 82. Se yrittää ottaa niin kauan, että pitäisi saada minulle. Mutta siisarilla on kiinni. Nyt läksi Tänne jaksaa. En oo. Me käytiin eilen tultiin tuolta reissusta pois ja nyt pitää lähteä tuonne. Just tultua Siitä näet siinä nykyajan rakentamisessa, mitä kun Ruoholammille tytärille 2 vuotta sitten talouteen, niin perkele kun kurohteen pientä jotain satana parvaa nostettiin ne harjalle naapuritalossa. Kouvolasta saakka piti tulla kurohteen ja lattia ei tullut. Annetaan ei mitään. Se niin naurettavaa oli. Ratarammaa painavia putkia, jolla